Tän reissu on mulle mahdollistanut Riivisen.fi ja lämpökumppanit, että iso kiitos heille, että lähti tukemaan tässä. Hyvä pizza. Tultiin tänne iltaputille. Tuliko Mikaelilla laissiarvoisia suorituksia? Ihan joo. Paljon pelaat on? Onko sulla tavoitetta huomessa? Sillä, että pystyy mössissä mukaan, niinku kareissa mukana. Sitten tippuu, kun on kerännyt nämä kaikki kirjaimet. Meikä Jerko se jo. Ai. Näin siinä käy. Amatööri tippuu ekana. Makea tippu pelistä. Jäikö harmittamaan? Vähän nyppii. Antoni kusetti, mä oon ihan samaa mieltä. Eli mulla on 2 kirjainta eli IE ja äillä on 4 eli Jerk. On. Miltä vaatteesta tuntuu? Hyvältä tuntuu. Nukutaan ja mennään eteenpäin. Mikaeli, meikä kuuli, että et tullut koko kiessin aikana kattonut tuloksia kertaakaan, niin tuliko yllätyksenä, että oot kärkikortissa? Ei. Mä oletitkin, että oot pelannut niin hyvin, että... Kyllä mä koko ajan tiesin, että pelaan hyvin, mutta en mä jaksanut katsoa muuten tuloksia, koska mä halusin keskittyä 100% omaan tekemiseen. Niin ei siinä vaiheessa kannata katsoa mitä muut tekee. Mikä on tämän päivän pelikirja Mikaelille? Tänään lähdetään pelaamaan semmoista varmaa peliä, ei lähdetä riskeeraamaan mitään. Nyt on sen verran hyvät sijat, että jatketaan samanlaista peliä, eli annetaan muuten tehdä virheitä. Mitkä on tämän päivän kisaeväät? Riipisen kuiva liha, grillattu kana tänään ja sitten No niin, kuulostaa hyvältä. Jep. No, mitä odotuksia on punaiselle radalle? Oot pelannut sen muutaman kerran. No, tänään on aika kova tuuli, että en jaksa niin silleen asettaa mitään sen isompia odotuksia. No niin, Antoni, mitä tavoitteita sulla on tämän päivän? Ei OP:t. Siellä ei yhtään oveta. No, mitä Karuurannan? Mitkä on Karuurannan tavoitteet tälle päivälle? Tänään pitäis pelata 17 alla. Se on vaan fakta, mutta se ei oo tavoite. Jos on fakta. Tää viesti. Huomenta. No niin, huomenta. Nyt on 3 heittoa kärkeen, sama mikä eilen oli kun lähdettiin kiertämään. Hyvin meni kiessi, pari tyhmää bogiota, no eipä ne ollut silleen... Ne vaan niinku tuli, että yritti laittaa safetyä, niin tuli rolleja ja sen semmosia, niin eipä niillä oikein mitään voi, että niitä tulee oikeastaan aina. Ja pelasin kyllä silleen omaa peliä täysin ja suunnitelmien mukaisesti. No Mikaeli, miltä tuntuu lähteä finaalikiesille todella tuulisiin olosuhteisiin? No kyllä se vähän
vähän mietityttää, että kuinka kova tuuli siellä sitten tosissaan on, mutta ihan hyvillä fiiliksillä. Pelaa semmoista varmaa peliä niin eikä se. Siis on luvattu niinku kovempia tuulia, mitä kun alkuviikosta oltiin täällä, niin oli niin kovat tuulet, että ei ollut mitään järkeä. Niin nyt on luvattu vielä kovempaa tuulta. Mitä vakaata pannua ja baaria korttiin ja... Halo bossilla mennään. Mä sanon, että jos tuolla tuulella pelaa joku pari alle, niin se on jo tosi kova. 2-3 alle on varmaan semmonen oikeesti hyvä tulos tuolla tuulella. Että ei siitä kyllä hirveästi enempää tuskin kukaan pelaa. Ja luottavaista fiilikset. Joo, Emil Karlsson. Sitten oli Timi Huisman. Ja sitten oli tuo Rainers. Mä en muista senkään suunnan. Se latvialainen. Niin, latvialainen. Se oli koviten reitattu tässä. Jep, niin niitten kanssa sitten tänään pelaamaan. Tulee kovat skabaat. Mitkä on kisapäivän eväät? Kisapäivän eväät on... Jos joku ottaa yllättyä, niin... Riivisen kuivalihan. Savunauta. Pitää joka päivänä vaihtaa, niin tänään mennään tällä. Se on vihreä, niin se tarkoittaa, että pelkkää vihreätä korttia. Se tarkoittaa pelkkää böröä. The winner of today with a score of -17, Mikael Hautala. Siitä vielä pystyy. Oli. Ei. No ei voi valmistaa. 4. Voittako noin? Jos heittää 2 holaa, eikö 3 holaria, niin saa ensi vuonna kuule ilmanen. Tulee kyytikin. Mies springoista. Se on näin. Eli ensi vuonna miaseen vai? Joo, ilmaiseksi. Eikö se ollut 3, että saa ilmaisen ensi vuonna tänne? Joo. Siis 3 holarilla saa ilmaisen mies. Ensi vuonna. Vamo! Kyllä Make lähtee liikkeelle. Zone. 2 zonea. 2 zone. Ei mitään hajua mitä väyliä siellä on, mutta... Ole kuski, ole kuvaaja. Tää on mun elämää. Se on semmonen betsi, että 20 betsi. Se joka saa eniten holareita voittaa ja jos on tasamäärä holareita, niin siellä on eniten osumia. Jos kellään ei ole yhtään holaria eikä yhtään osumaa, niin sitten ei kukaan osu mitään. Sitä voi olla useampi voittaja, jos se menee tasa. Niin. Sitten ne jakaa ne voittajat. Okei. Mikael, päätä järjestys. Moika. Mä oon toka. Mä oon kolmas. Mä haluan aloittaa, niin heti heittää. Sä oot toka. Noniin. Totta paikalla. Ei oo minusta jänniä. Ja ihme, että sä halus katot. Oliko osuma? Oliko osuma? Kävikö? Voi katsoa kameralta. No tämä takia. Haluan
kaikilta rahaa. Mitä äijä? Tämän takia sä halusit sitä osumia. Ja Springboardin voittajaksi. Pistäs ekaan putiin paikaltaan. Mitä? Tää oli keittomestari erikoinen. Otteri tarjoaa. No! Kaikki on tosi hyviä. No, tässä nyt alkaa jännittää, että se pistää 3 sisään, niin se on ainakin 300 Joka voittaa on varma. No niin, Väylä esittele. Tästä on 35 metriä. Tänään. Kato. Come on. Laatinko mä? Kyllä ne antaa loppuun. Oi! Se oli ihan sukkana! Come on! Oo. Onnittelut. Oli tärkeä se eka mutta hei, ihan kova porukka, 3 holaria 5 pelaajasta, niin ei nyt ihan... Helppo voittaa, kun laatii tässä ääni. Kiitoksia kaikille sponsoreille eli kisan osallistujille. No niin. Jani rahaa ei ole muuten helppo saada siltä rahaa missään lajissa. Tällä ottaa korit väkeen. Ja tehdään niin, lähdetään sille Pasejoosikin. TD, Jani ja Henna ja Sampsa. Matias täällä vielä. Matias on niinku hangman. Kiitoksia teille kisojen järjestämistä, eli tässä on nämä niinku Ensi vuonna uudestaan. pääpaholaiset. Kyllä, ensi vuonna vähintään pari viikkoa petetään taas tällä kisoja. Että laittakaa kalenteriin ja alkakaa varailemaan halpoja lentoja. Kyllä. Montako kertaa putkeen Mika voittaa. Niinpä. Iso suositus. Kiitokset kuuluu pelaajille. Kyllä. Ja järjestäjille. Ilman järjestäjää ei olisi pelaajia. Se on kyllä ihan totta. Niin, että kyllä se on niinku munakana homma. Se. Oh. There was a breakfast. Onko? Omat autoja käydä syömässä, jos et sä mielessä. Kaikki on teidän roskaa. Kierrätys on kaiken A ja O. Muistakaa kierrättää. Jengi raahustaa, lönnii. Tää on mikään luontopolku. Meikällä on se DD3 siellä tosiaan sillä 8-väylän rotkossa. Mä haluaisin kyllä hakea sen. Mä käyn hakemassa sen. Menee nauha loppuun.
Meillä loppuu nauha. Kontsa. Joo, on hui. Tää on ihan hauska tuolla. Kato. Tällä lentokoneessa Siellä. Sitten vielä nopea yskies. Joo, sinistä. Nyt ei tuule. Tämäkö sinisellä? Mietin, joku asuu tuossa. Joka päivä. Tai joka toinen päivä. Tää on joku semmonen karvuri. Mietin Mikku iso riski. Tuohon voi tipahtaa Niin, siis. hetkinen. Mutta on sillä näköjään rauhoitettu tuo kallio, että. No worries. Ja rauhoitettu. Niin. On siisti. Tosi siisti. Nähty. Seuraavaan paikkaan. Se on nyt nähty. Joo. Kymi. Että on väsyneempi kotien lähtiessä kuin tänne tullessa. No, ei siitä kyllä voinut enää olla väsyneempi. Lähdön hetki. Malaka Aeropuerto, Valtteri Kaiduranda, mitä? Ante kapteeni. Täällä sitä ollaan. Malaka Airport. Markku, Valtteri, Mikael. Skybluun kanavalta löytyy Hautalan liekitys, finaalikierros, niin käykähän sitten katsomassa kun se tulee. Reissu on tullut päätökseen ja kiitoksia reissun järjestäjille, eli riipisen.fi ja lämpökumppaneille. Iso kiitos, että mahdollistitte meille tämän reissun. Kiitoksia myös Kuusman hyvinvointikeskus tukemisesta. Kiitoksia matkaseuralle, managerille. Pisvikon Ruka kiittää ja kuittaa. Kiittikö mä sitten bossi? Kiitoksia myös minunkin puolesta ja Valtterin puolesta. Kiitos, että jos jaksoit seurata meitä. Meidän viikkoa, niin eipä siinä.